Sit sinne mennä. Let's go. Oon ylpeä sit. Nauti joka hetkestä. Nauti sääkin Minna. Terkkuja Harri Niva. Hops! Let's go Minna! Joo! Kun sä ryhmäilee! Just näin Minna! Minna potku sinne tukialkaan, kun otat kiinni. Ota kiinni ja tulk... Hyvä! Hyvä Minna! Yes. Ota irti! Hyvä etäisyys! Yes. Let's go uudestaan! Just näin! Pidät sä köysissä! Pidä köysissä vaan! Sieltä! Käyt hakee omat! No hoi! Pidä köysissä! Hyvä! Sinne me! Joo joo! Stop! Samalla lailla anna mennä vaan. Hops! Vastaan, se ryntää sieltä. Otat potkun kiinni vaan. Me vaan sisään. Rohkeasti vaan. Noi! Yes! Ja oma etäisyys. Oma etäisyys, Minna. Sinne! Täysi vaan. Yes! Yeah.
Just näin. Oikein hyvä, Minna. Uudestaan vaan. Minä viimeinen erä, let's go töitä! Nyt se on sun se viimeinen erä. Sinne vaan, potkut kiinni ja kaveri tontti. Joo, ja tontti! Oi! Ja sitten irrottele. Ota irti ja oma etäisyys. Ja sitten mennään, sama homma. Siellä tulee se takajalan potku. Otat sen kiinni ja viet tonttiin. Paine. Koko ajan paineella. Paine. Hyvä! Ota kiinni se potku. Paine, just näin. Koko ajan painostat, Joo! Hyvä! Ja kolme! Minna töitä! Hyvä, yes! Uudestaan! Paine ja käsillä sisään! Hyvät kädet! Let's go! No mennä Minna, nyt pitää tehdä töitä. Murrosi keistä. Uudestaan vaan paineella. Minna, nyt pitää tehdä töitä. Töitä. Minna, odot aloitteet. Et odota kaverin aloitteita, vaan teet itse omat aloitteet. Takajalka kiinni. Kaikki menee. Minna, omat aloitteet. Minuutti suurin piirtein. Let's go. Aktiivinen. Omat aloitteet. Älä odota. Yes! Polvia vaan. Polvia, Minna. Minna, polvia! Stop! Yes. Minna, et odota kaverin aloitetta. Omat aloitteet. Let's go. Omat aloitteet. Käsillä vaan meet sinne sisään. Mene. Koko ajan paine. Minna. Yes. Nyt hei Minna, loppuun asti paineella koko ajan omat aloitteet. Et odota mitään enää. Lyöpää! Mene vaan!